kaikilla, mä uskon, että kaikilla tulee jossain vaiheessa se elämäntilanne, että tulee jotain ongelmia rahan kanssa tai tulee joku niin kuin yllättävä kulu, joka pistääkin talouden täysin niin kuin hajalle. Esimerkiksi avioerot. Oikeesti. Ihan sairaan kalliita. Mä oon nähnyt sen aika lähellä. Ja sit mun mielestä olisi mahtavaa, että sit voitais sanoa niin kuin suoraan, että hei, että nyt mulla on tää tilanne, kuten varmasti hyvin ymmärrät. Mä en ehkä tänään pysty lähtemään ulos tai jotain. Et se on mun mielestä niin kuin surullista se, että ei pystytä puhumaan siitä esimerkiksi velkaantumisesta ainakaan joissain tilanteissa. Ja sit tavallaan sillä, että koitetaan pitää se elämä tietysti mahdollisimman samanlaisena, niin usein myös niin pahennetaan sitä niin kuin taloudellista tilannetta sillä, että tehdään edelleen niitä asioita, joihin ei välttämättä ole varaa, mutta on tavallaan halu näyttää kaikille muille, että hei, tilanne on hallinnassa. Mä ymmärrän sen kyllä niin kuin totta kai, eihän se ole kenellekään miellyttävä tilanne, kun taloudellisesti menee huonosti. Mutta myös pitäisi ehkä niin kuin kaikissa elämän ongelmissa niin katsoa sitä tilannetta suoraan silmiin ja miettiä, että millä se paranee.